Moi! Moro moro! Mitäs täällä touhutaan? No ei mitään, täällä tehdään yhtä suosikkireeniä, mitä tässä aika paljonkin on Havain jälkeen tehnyt, kun harjoittelu on ollut aika lyhyt kestosta, mutta sillä niin koittanut saada pidettyä sellaista hyvää vireystyvettä yllä ja muutenkin vattipaikki on niin isossa osassa koko mun harjoittelua, että niin mielenkiintoista kertoa, että suosittelen kokeilkaa vaikka kevyen päivän jälkeen tämmöistä reeniä, että kestoltaan tää itse trilli, mitä mä vedän, on vaan puoli tuntia, mutta kannattaa ehdottomasti tehdä siihen hyvät alkuverttelyt, semmoinen 30-40 minuuttia ja sitten myös loppuverttely vähintään 20-30 minuuttia, eli puolitoista tuntia tässä saa jauhaa ihan kiitettävästi. Ja idea on se, että vattipaikissa tuulivastusjuttu, niin tässä reenissä pidetään ehdottomasti ykkösellä. Isokin kaveri voi vetää sen ykkösellä, niin kyllä sieltä löytyy teho sitten, kun laittaa kampipyöriä. Harjoitus toteutuu seuraavanlaisesti, että puoli tuntia sisältää 10 kertaa 10 sekuntia kovaa kadenssipyöritystä, eli siellä jossain 140 ja sinne 150 välissä. Ja sitten sinne jää palautusaikaa 2 minuuttia 50 sekuntia, jossa myös kadenssi pidetään yli 100 ja 110 välissä, että missään vaiheessa ei anneta löysiä. Ja tosiaan vatit ei ole mitään hirmuisia, mutta kadenssi tulee olemaan. Ja tällä periaatteessa kehitetään hyvin aerobista kynnystä, eli sydän joutuu lyömään pumpata verta tuonne jalkoihin kovaa tahtia, koska sen verran kovaa ne pyörii siinä. Niin ei muuta kuin tällä saa kyllä taloudellisuutta parannettua huomattavasti. Että katsotaan tuossa ensimmäinen sarja lähtee. Niin eli yläkulmassa näkyy kadenssi ja sitten lähdetään. Sitten 250, niin ajetaan siinä 100. Pudotetaan pikkuhiljaa siihen ja haetaan hyvä tatsi. Vieläkin voi pudottaa. Siitä se lähtee sitten. Vaatiiko siinä 200 huikkeilla? Ja 500. Ei muuta kuin onneen reeneihin.